Joo. Mutta story meni sitten vielä jatkutaan kaverin kanssa sillä, että se, et hän oli niinku todennut, että okei, ei kansanedustajaksi tai miksikään tämmöiseksi, koska hän ei pääse siellä vastaan niihin asioihin, mitä kiinnostaa. Entä sitten joku niinku, ulkoasianhallinnon ura johonkin niinku diplomaattitehtäviin? Sitä oli miettinyt, mutta sitten hän kertoi mulle, että oli ollut yksi semmoinen kokemus, että hän oli ollut jossain opiskelijatilaisuudessa, jossain baarissa tai muualla yöelämässä, missä sitten häneltä oli ruvennut joku toinen asiakas siellä tivaa, että mistä sä oot kotosi. Ja tämä mun haastateltava oli sitten sanonut totuudenmukaisesti, että mistä hän on kotosi. Mä en nyt muista, mikä se paikka oli, enkä sanoisi tässä toki, mikä se niin kuin oikeasti... Kaikki on ollut velvollisuus. Joo, kyllä. Mutta sanotaan nyt vaikka, että hän oli Mäntsälästä, tämä mun haastelta. Ja sanotaan Mäntsälästä. Ei kun, mistä sä oot oikeasti kotosi, oli ollut vastaus. Ja tämä mun haastateltava sanoi uudet, Mäntsälä. Ja tässä vaiheessa niin kuin haastateltava kertoo, että oli ruvennut tämä hänen keskustelukumppansa suuttumaan vähitellen. Oli ollut vähän maistissa ja näin poispäin. Ja lopulta mun haastateltava oli ollut pakko sanoa, että hän itse on syntynyt Mäntsälässä, mutta hänen vanhempansa on siitä ja siitä muslimienemmistöistä maasta kotoisin. Ja tämä oli niin kuin kelvannut. Ja mä tiedän, että niin kuin, mä oon itse todistanut tämmöisiä ihan vastaavia tilanteita monta kertaa, vaikka tällä niin kuin, Itä-Helsingin päässä metroissa, mutta tämä mun haastateltavassa kertoo, että tämä oli ollut hänen kohdallaan semmoinen tapaus, mikä oli saanut hänet miettimään, että kelpaako hän edustaan johonkin ulkoasianhallintoon suomalaisia. Ja oli ruvennut epäilemään sitä. Ja mä mietin sen haastattelun kohdassa, kun mä tein sitä. Mä muistan, että kun mä olin hoksannut, kuinka fiksu kaveri on kyseessä. Ja mä mietin, että tämä on tosi iso tappio yhteiskunnalle, kun tämä kaveri toteaa, että hän ei tuolle uralle voi lähteä sen takia, että hän ei kelpaa. Niin kun, hän ei ole tarpeeksi suomalainen.